video pari! On vittu hiljaa. Okei. No niin, tänään mennään katsomaan, mikälainen meininki täällä KNR:ssä on. Katsotaan vähän autoja, tänään automiitti, mennään vähän haastattelemaan porukkaa, katsotaan vähän meininkiä. Joo, tässä me etsitään eka uhri. Hei, morjesta. No nyt on video käynnissä, nyt ei pysty. Nyt me etsitään ensimmäinen uhri. Katsotaan kuka eka uhri. Morjesta. Moro. Minkälainen auto tässä on? Ai minkälainen auto tässä on? Yes. Mercedes-Benz V212 E220. Okei. Paljon sä arvostelet sun auton 0–10? No tällä hetkellä en varmaan kun nollasta varmaan 10 tosiaan varmaan ehkä 6. Kutoseen? No ehkä ei se on niin matala ja siinä on niin hienot vanteet, mutta nyt lähti tänään viikonloppuna lähteneen niin alustatilaukseen. Okei. Mitä muut tulee olemaan mieltä tästä autosta? Ehkä 6, 7, 6, 7, I don't know. What the fuck? Joo, okei, no niin, kiitos. Yes, kiitos. No ei. Onko sä juonut? Kevyesti. Mitkä fiilikset? No mulla on itse tällä hetkellä autoja ihan niinkö solidi fiilikset. Tässä vähän kahdellaan autoja ja niin ei silleen mitään kummosta. Ajattelin tänään vetää ainakin sille päätyy asti. Joo, okei. Mitäs tykkääks tästä autosta? Tästä mä tykkään. Mä oon korjannut tätä itse aika paljon. Mä oon ammatiltani, mä oon autokorjaaja. Mä oon oikeastaan, aika helvetin monta tuntia on korjannut tätä autoa ja pessy varsinkin. Mut siis, käytännössä tää vois silleen nimittää mun autosta, vaikka tää ei oo mun auto, mutta niinkö tuntien perästä niin tää on vähän niinku mun auto. No niin. Joo, me jatketaan eteenpäin. Editään uusia ihmisiä ja me nähdään siellä. Me seuraava haastattelija, ei kun haastateltava. Mitä menne? Ihan hyvin. Vasta tultiin. Paljon sä arvostelet tää auto 0–10? 6. 6? Joo. Paljon sä arvostelet sun auto 0–10? 5. 5. Miksi noin vähän? No se on siinä tekemistä. Maalipinta on paskoja. No niin. Mitä muut tulee olemaan mieltä? Mä luulen, että sama. Okei. Me nähdään seuraavassa paikassa. Kuka? Hämäläisen Mikko. No niin. Paljon sä arvostelet tää auto 0–10? Onhan se on 6, samanlainen kuin mulla, mutta erilainen. No niin. Paljon sä arvostelet sun auto 0–10? 5. Miksi noin vähän? Mä maalasin sen huonosti. Aa. ymmärrettä. 10/10. No niin, se on hyvä. Joo. Mitä muut tulee olemaan mieltä? 10/10. Okei. Mä todistan sen tänään. Ota kuva. No niin. Mun kaksoisveli. Kuka sä oot? Deis Kuike. Mitäs teet täällä? Mä oon täällä ryyppäämässä. Missä juomaa? Justiin käytiin kuseella, mä nakkasin tölki sinne. No onko ollut hyvä meininki täällä? On jo ollut ihan mukava tämmönen mukava meininki täällä. Joo, onko hienoja autoja? On osittain jo hienoja autoja, mutta jotkut on vähän tämmösiä, että mitä ne tekee täällä. Jännittääkö sua? Jännittää. Tässä me seuraava haastattelija. Kuka sä oot? Arttu Sermo. Sulla on hieno auto. Kiitos. Paljon sä arvostat äijän auto 0–10? Onko se millä tekniikalla? Ei mitään hajua. Tekniikasta ei tietoa. Ulkonäöllisesti. 7. Paljon sä arvostelet sun auto 0–10? No 10, haloo. Mitä muut tulee olemaan mieltä? No jos ne jostain tietää, niin se on 10. Älä kysy Mersumiehiltä. Joo, ei kysy. No niin, kiitos paljon. Theodor Kivinen. Sulla on vittu hieno auto. Kiitos. Paljon sä arvostelet äijän auto 0–10? Oi, tuo on kyllä hieno. 10. Joo, paljon sä arvostelet sun auto 0–10? 10. Mitä muut tulee olemaan mieltä? No, vähän riippuen, jos ne tykkää BMWstä tai ei. Niin totta. Joo, mut kiitos paljon. Joo, kiitoksia. Oh, vittu hieno. Joo, ehkä mullakin on tommonen joku päivä. No, matter of fact, tuo Audi. Fuck that shit.
Uukka kyllä katsomaan silleen, että vittu tää äijä sekoo sitä jotain. Mut joo, siis vittu, pitäis varmaan etsiä jotain muutakin kuin bemareita, vaan niin tässä videossa tulee jotenkin kiinnostavaa. Joo, ollaan täällä Jimiikaa täällä katsolla, tulee varmaan copyrightia, mutta ei haittaa. Mitkä fiilikset sulla on? Vituuttaako pientä eläintä? Miks? Töihin aamulla. Mitä vittu sun katsolle on käynyt? Mä en itse asiassa tiedä. Seuraava haastattelija, en mä tiedä mikä se sana vieläkään, mutta joo, kuka sä oot? Meikäläinen on Myyrmään kapteeni. Okei, onko sä tykännyt olla täällä? Tässä on ehkä vartin verran ollut, että en tiedä. Joo. Paljon jonneja. No joo, täällä on kyllä jonneja. Tykkäsin niin kauan, kun mä näin sut täällä. No joo, mutta joo, mennään suoraan asiaan. Paljon sä arvostelet tämän auton? Oho. Onko tuo joku M4? Joo on. Mä ihan väärässä. Se on M4. No on semmonen ihan niinku 8/10. 8/10. Paljon sä arvostelet sun auton? No ruostetta on, maalipinta mitä on. Ehkä semmonen 6,5/10. Missä noin vähän? Ei noin sä justiin sanoit kyllä, mutta mitä muuttuu? No, siinä on laittamista. Laittamista on, vantet pitäis pistää ja maalitaan uusiksi ja hitstaa vähän kaaria. Ja... Noniin. Elämä olisi tylsää ilman projektiautoa. Niin Se on totta. Mut joo, mitä muut tulee olemaan mieltä tästä autosta? Tästä. Tästä. No, tää on tämmönen wannabe JDM riisikuppi. 5/5. Paljon ne antaa tälle 0-10 muut ihmiset? 0. No. En tiedä. Saa nähdä. Okei, no kiitos paljon. Eipä mitään. Mulla on seuraavassa paikassa jo, en edes tajunnut. Mutta tässä on seuraava uhri. Mitä mennyt? Hyvin. Kuka sä oot? Saku. Mitä menee? Hyvin. Mitä menee? Hyvin. Mikä ikinä sä oot? Hyvin. Okei. Onko ollut kivaa? Hyvin. Okei. Paljon sä arvostelet tää auto 0-10? 10. 10. Miksi? Se on vanha. Okei. Entä paljon sä arvostelet sun auton 0-10? 10. Mitä muut tulee olemaan mieltä? 10. Selvä homma. 10. Kiitos. 10. Tässä on mun seuraava uhri. Kuka sä oot? Daniel! Jännittääks sua? Vitu! Ei jännitä. Ei. Okei. Pelottaaks sua? Vähän. Okei. Paljon sä arvostelet tää auto 0-10? Tää on aika kova. Mä heitä Clean Mersu 9. 9. Joo. No hyvä. Paljon sä arvostelet sun auto 0-10? 0-10. Spacereit etupäähän sais ottaa vähän lisää spaceria mut heitetään nyt nätti 3-9, niin laitetaan 9/10. 9/10. Kyllä. No joo, kiitos paljon. Ei mitään. Onko Skylaani? Mennä sinne. Tässä on uusi, ketä mä haastattelen. Mitä on mennyt? No hyvin on mennyt nyt täällä iltalla. Joo. Vielä. Onko ollut kivaa? No joo, täällä on aika paljon ihmisiä. Joo, no niin. Mennään suoraan asiaan. Paljon sä arvostelet auton 0-10? No kyllä se aika 7 tuo hyvän näköinen auto. Paljon sä arvostelet sun auton 0-10? No kyllä siinä on vielä tekemistä, mutta ainakin se 7 samalla siinä aika. Mitä muut tulee olemaan mieltä? Mitä? Mitä muut tulee olemaan mieltä? No ei mitään. Saa nähdä mitä illalla on aika hyvä säännöt ja on ihmisiä täällä, että en tiedä. Joo, no niin, kiitos paljon. Joo, ei mitään. No, mun kameramies pitää opetella vähän kuvaamaan, vittu paskakuvaaja. Oi, tässä on kuka? Arttu. Onko ollut kivaa? Kyllä, on täällä ihan. Jännittääks sua? Kyllä mä oon vähän ahistunut tässä näin. Pelottaaks sua? Kyllä vähän se. Mitä sä teet? Mitä en mä tehnyt mitään. Mitä sä teet tänään? Joo, poikki. Joo. Tää on mun eka kerta, kun mä haastattelen. Mä vähän jännittää ja täällä on jotain vittu outoja ihmisiä. Minäpä kiusaan niitä. Haji! Haji, mitä aja? Nappa, joo. Mitä on mennyt? Mikä jäbä? Joo, mikki tippui. Jatketaan kumminkin vähän. Mutta joo, siis miten sulla on mennyt? Joo, ei mitään, hyvä meno. Jännittääks sua? Ei. Tääkin. Häh? Häh? Mikä? Mitä? Kuka? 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 Sano Missä?
Sano vaan, kuka? Häti. Mikä? Häh? Häti, joo. Missä? Pistä toi mikki vittu mun naamasta. Joo, ehkä. Mutta joo, siis tässä on nyt semmonen... Äijä on kuparia. Äijä on kuparia. Sori. Mitä? Saisiko klipille? Imi, heitä bäkkäri tästä. Klipille bäkkäri. Ei sitten. Saa puheita bäkkäri. Hei, tuu alas sieltä! Ei, näyttää keskariä. Tuu alas sieltä! Oh. Siinä on... Eikö siinä ole V8-kone? Onko? Mitä? Oho! Mitä vittua? En mäkään tiedä. No tää ja tässä. Mikä meno? Tässä täällä on meininki pieni. Älä huuda! Juu. Niin meininki on pienessä kylässä ja Oravassa. Mut ei Sabini kyllä. No Oravan lailla kyllä. No joo, se on kyllä totta. Mut joo, mitä sä ajattelit tehdä? Ai mitä mä ajattelin tehdä? Niin. No mitä nyt automiitissä voi tehdä? Mitä automiitissä voi tehdä? Miiti tynkää, täällä ammutaan. Mun kameramies lähti johonkin. Missä mun kameramies? Missä mun kameramies? Joo, tässä. Missä oli? Siis oli täällä kavereitten kun kattelin vähän meininkiä täällä. Life on niinku Fortnite! Jos joku ampuu sut alas, niin kerää matskuu, niin sä pääset ylös! Tommonen auto mulla on joku päivä sitten. Mut siihen saattaa mennä pikku hetki. Aivan helvetin hieno auto. Jumalauta. Tää on mun uhrit. Mitä meni pojat? Ihan hyvä meno. Hyvät on menot, Viilissä on 5/5. Miten sulla? Hyvä. No niin, se on hyvä kuulla. Paljon sä arvostelet tää auto 0–10? No, mä sanoisin ehkä 7. 7. Paljon sä arvostelet sun auto 0–10? Et sä nää Mersu johtaa. Se on kyllä totta. Se on, kuvaa vähän tätä seksikästä Mersua. On komea Mersu. On komea Mersu. Mitä muut tulee mieltä tästä autosta? Samaa mieltä, 10. Se on hyvä. Moro. Onko ollut kivaa? Yes sir. Jännittääkö sua? Ei. No mennään sitten suoraan asiaan. Paljon sä arvostelet tää auto 0–10? Rehellisesti. 1 bro. Miksi noin vähän? Se on Mersu and that's the end of it. Mikä tää sun auto? Bemari. Mikä Bemari? 745 L. Paljon sä annat tälle? 10 bro. 10? Yes sir. Tää on leija, veli. Tää on leija. Se on presidential bro still. Mitä muut tulee olemaan mieltä? Häh? Mitä muut tulee olemaan mieltä tästä autosta? Ehkä 9, koska ne on kateellisia. Facts. Mut joo, kiitos. Ei mitään bro. Missä on herra Jesse. Onko se kuule vitsi? Kerro. Mikä on pahempi kuin 2 lasta yhdessä roskiksessa? No? 1 lapsi 2 roskiksessa. Miksi sä naurat tälle? Tuo on aika surullista. Mut joo siis, miten Miit on mennyt? Ihan hyvin. Mut joo, me siirrytään nyt seuraavaan paikkaan. Hei, kuva päätölpä. Kyllähän siellä no niin, vittu kamera käynnistyy. Mitä helvettiä sä teet? Ei oo kuvaa sitten. Ei, kamera nyt kuva tänne. Joo, me ei kyllä haluta ottaa kuolla tää, mutta joo siis, jos te päässyt tänne asti videoon, niin kommentoikaa teille lempiauto. Tai video hieno auto, en mä tiedä, jotain sinne päin. Mut joo, tänään heitetään jotain linkkaa. Älkää ei, kaikki mitä nyt näkyy tässä montakessa, se on tekoälyn luoma. Illan viisaat sanat on Se, että muistakaa aina mennä ylös.
jos te menette alas, niin siinä on mitään järkeä, mutta jos te menette ylös, siinä on aina järkeä. Teidän mutsit ja fajat on aina ylpeitä teistä, jos te menette ylös. Mitä vittu? Meillä ei päivän viisat sanat. Mä en keksi, reellisesti mä en keksi. Mä tiedän sen, että täällä on hyvä meininki täällä. Mikä me? Hyvä meininki on täällä. Täällä on hieno auto, liftaa ja... Muistakaa tilaa kanava, subscribe, like, kommentoi. Kaikki, majo. Jakaa. Muistakaa tehdä kaikki. Täällä on vitu hyvä meininki. Tää on paras miittivideo, mitä te koskaan nähmään. Kello menee toinen viisas. Muistakaa tilaa kanava, subscribe, leave a comment, share, like ja muistakaa olla positiivisia. Heippa! Joo, tosiaan siis. No se nyt semmonen homma, että se joka, en mä tiedä, mä osaan puhua. Otetaan tätä menoa. Joo, me ollaan Prisman toisella puolella. Täällä on paljon porukkaa. Kameramies. On porukkaa, on paljon porukkaa. Onko video? Video pyörii. Nauha pyörii. Nauha pyörii. Okei. Miten menee? Kaikki hyvin. Onko ollut kiva? No, ihan tällainen parempi meininki. Tällaisella, onko tänään nyt lauantai-iltaa? Vähän parempi meininki. Haluatko sä kertoa jotain itsestäsi? Mä oon Luukas, mä editoin tätä video. Ja laitetaan vaikka tuohon kohti mun Twitch-linkki. Tai tähän, tai johonkin tohon. tähän. Johonkin siihen tulee Twitchiin linkki. Mikä subaa, kivoja striimejä. Mäkin on välillä siellä, tuolla, täällä, huomenna. Usein itse asiassa. Usein pelataan siellä. Näette sitten kun te tuutte käymään. Mulla ei oo lisättävää. Kerro päivän viisat sanat. Päivän viisaat sanat. Kyllä. Kannattaa ostaa tonnilla Passatti. Toi on oikee meininki. Mutta joo. Thank you for the interview. Today we only speak English. What the fuck? What the fuck? Nähdään kohta. Joo, tosiaan me kameramies käy vittu hiilenä. Se käy ihan vittu hiilenä. Mikä sulla on? Mulla ei mikään, vittu täällä sataa. Niin täällä kyllä vähän sataa. Tulla ihan vitusti Savo. Hei. Mutta joo, toivottavasti olette viihtynyt, jos olette tähän asti päässyt. Täällä on vitusti jengiä. Tosiaan. The following day. Kiitos kun muuten katsotte tämän videon. Ei ole enempää. Ei lisällä klippejä. Harmi. Siis siinä kävi nyt semmonen homma, että mun kameramies kompassa, löi päänä. Sitten mä nukahin autoon ja sitten mä heräsin Prismalta ja ei ole enempää klippejä, mutta kiitos kun katsotte video. Jos pääsette tänne asti, niin muistakaa tykätä, muistakaa tilata, muistakaa kommentoida. Ja laittakaa kommentteja sitä, että minkälaisia videoita te haluatte. Ja sori, se oli vähän sekava video, tää oli mun eka video, mua vähän jännitti. Ja me nähdään seuraavassa videossa.